Max? Mida? Ha? Mida? Max! Sä näytät upeilta! Kulti! Sä paat päät pyörälle! Mitä tämä? Rauhoitu, Max. Mikä sinulle tuli, kaveri? Oh, ymmärrän. Oletko kunnossa, neiti? Anteeksi, jos tämä pönttöpää pelästytti. Se on ihan kiltti. Vaikutat todella tutulta minusta. Olemmeko tavanneet? Siis olemme. Tiesin sen. Sinä olet hän, jota olen etsinyt. Mikä on nimesi? Mitä nyt? Mikä on? Et voi puhua. Oh. Et sitten olekaan hän. Mitä nyt? Sinun sattuu? Ei. Tarvitset apua. Wow. Varovasti. Rauhassa. Siis olet todella kokenut kovia. Älä huoli, autan sinua. Tule, kaikki on kunnossa.